Elämä on. Elämä on outoa. Etenkin silloin, kun aikuinen mies pelaa ranskalaista teinityttöä. Ranskalaisen Don't Nod -studion tekemä Life is Strange kertoo mielenkiintoisen tarinan, hyvin erilaisen tarinan, teinitytöstä, joka hallitsee aikaa. Ja se on myös aikamoinen onnenpotku, tai ei onnenpotku, taidon näyte tälle firmalle, koska tämä sama poppo teki aikanaan Remember Me -toimintaseikkailun, joka oli tosi lupaava, mutta ei toiminut sitten kuitenkaan. Loppujen lopuksi siitä tuli mälsä tappelupeli, vaikka siitä olisi voinut tulla tosi hyvä skifiseikkailu. No, nyt firma näyttää, että kyllä he osaavat tehdä todellisia seikkailupelejä. Tunteikkaita, hienoja, koskettavia seikkailupelejä. Viisiosainen sarja on valmistunut ja Miikka Lehtonen kertoo meille, miten hyvä se oli. Elämä on, sanotaan. Mitä jos elämä onkin enemmän? Mitä jos juuri sinä elät elämää, joka näyttää kaikkien muiden silmiin ihan tavalliselta, mutta sinä tiedät, ettei näin ole? Jos sinä vaikka pystyt hallitsemaan aikaa ja muuttamaan asioita. Tuo tyttö tapetti. Tuo kukkaruukku putosi ja särkyi. Mutta hän elää ja kukkaruukku on yhä ehjä. Miten ihmeessä? Koska sinä palasit ajassa taaksepäin ja muutit tapahtumien kulkua. Elämä on siis outoa. Etenkin, kun olet teini-ikäinen tyttö, joka yrittää sopeutua uuteen salaiseen minänsä. Ei ole helppoa käydä koulua ja olla ajan yliluonnollisten voimien mestari, ajan valtias. Ranskalainen Don't Nod Studio teki muutama vuosi sitten hirvittävän potentiaaliselta vaikuttaneen Remember Me-pelin, joka tuntui alkuun todella huikealta ja nerokkaalta seikkailupeliltä. Ja odotimme siltä niin kovin paljon, jota lopputulosta antui kiehnoksi tappelupeliksi. Todella harmi. Sillä ideassa ja tarinan lähtökohdissa oli suunnattomasti potentiaalia. Nyt ranskalaispuoti yrittää uudelleen. Ideassa on hieman sitä samaa, mutta nyt tappeleminen ja tulevaisuuden neopariisi on siivottu sivuun. Elämää suurempien ihmiskohtaloiden ja tulevaisuuden teknologisen elämän sijaan painopiste on henkilövetoisessa tarinan kerronnassa, joka tuntui niin lupavalta myös Remember Me:ssä. Kun muu turha ja tieteellinen riisuttiin pois, jäljelle jäi Life is Strange. Ja että se tuntuukin hyvältä. Viisiosainen episodipelisarja on maanläheinen ja tunnelmikas seikkailu, jossa maailmaa tarkkaillaan Maxin tytön silmin. Koulussa pitäisi pärjätä. Ope on ihku. Koulukavereissa on sekä kivoja tyyppiä että ällötyksiä. Ja jotenkin sitä vain yhtäkkiä kesken kaiken huomaa osaamassa hallita aikaa. Halutessaan Max voi keskittyä ja rullata aikaa taaksepäin muutaman minuutin verran. Tehdä näin uudelleen asioita, jotka ensimmäisellä kerralla menivätkin pieleen. Tarina alkaa vienosti ja pienin askelin. Mitä jos kelaan aikaa taaksepäin ja tiedän tällä kertaa vastauksen opettajan kysymykseen? Tai estän kameraa putoamasta pöydältä? Pian Max huomaa, että voimia voi käyttää suurempikin asioihin. Niillä voi ehkä vaikuttaa ympäristöön, muihin ihmisiin, jopa muokata muiden kohtaloita. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että pelaaja voi rassata läpi keskusteluja ja ongelmatilanteita niin monta kertaa kuin haluaa, tai kunnes saavuttaa sen haluamansa lopputuloksen. Tai ainakin sellaisen, joka kanssa voi elää. Valinnat näet vaikuttavat tarinan kulkuun, eikä pelin moralisoi. Teet mitä teet, se on mitä teet. Maxin miettii aina vaihtoehtoja. Ja mitä jos olisin tehnyt toisin? Sillä rakennetaan siltaa pelihahmon sielun elämän ja pelaajan välille. Valinnat myös vaikuttavat siihen, miten muut pelaajan kokevat. Kaikkia voi aina välttämättä miellyttää. Tai jos sitä yrittää, niin jokin muu asia saattaa tapahtua ikävämmin. Elämä on siis täynnä valintoja, ja Life is Strange on hyvin maanläheinen tarina. Se kertoo ihmisistä, jotka tuntuvat oikealta. Pienestä kaupungista, jossa ihmisillä on paha olla. Koulusta, joka tuntuu niin todelliselta nörtteineen, kiusaajinen, jengeineen ja ihan kunnon oppilaineenkin. Ihmissuhteet ovat kovilla, eikä Maxin tiedä, minne hänen pitäisi mennä, mitä elämältään odottaa. Tämä arkinen realismi viehättää. Maxin on sympaattinen henkilö, josta on helppo pitää. Tarina on värikäs ja täynnä elämää, niin hyvässä kuin pahassakin. Samalla se kuitenkin ottaa myös välimatkaa todelliseen elämään ja vie meidät hetkeksi pois täältä, jonnekin toisaalle, jonkun muun maailmaan. Life is Strange alkoi vahvasti ja vain paransi loppuaan kohden. Viisiosaisen tarinan draama on väkevää ja kohtalot koskettavia. Tarina kurvaa nopeasti yllättävän rankoille teille ja osoittaa, että elämän arkisetkin valinnat voivat olla vaikuttavia, purevia ja dramaattisia.
Se saa pelaajan oikeasti välittämään hahmoista ja näiden kohtaloista, ja pistää sitten tekemään kipeitä valintoja. Joskus pienempiä, toisinaan pyörittävän suuria, näiden elämien suhteen. Se ei pelkää lyödä vyön alle, ja kun niin tapahtuu, se sattuu oikeasti. Oli Life is Strange sitten mitä tahansa. Se on yksi aikuisimmista ja kypsimmistä interaktiivisista tarinoista, joita olen ikinä kokenut. Vaikka Life is Strange vaikuttaisikin olevan peli yliluonnollisista seikkailusta ja maailman pelastamisesta, oikeasti se on peli oman paikkansa etsimisestä maailmassa, omien valintojen tekemisestä ja niiden seurausten hyväksymisestä ja aikuistumisesta. That's one of his famous shots. I love how it captures the moment. Clever. That's Luke Parker. Zachary pushed him into a locker last week. Go bullies. Hello? Max, I don't feel like talking. What's wrong? Nathan Prescott, little rich bitch kid. He thinks he can own people like his parents own Blackwell. Like he owns the Vortex Club. Yes, he's a nasty piece of work. Somebody needs to take that prick down. It'll happen. Karma doesn't play favorites. Yeah, history always proves that, right? Just wait for justice, you sheeple. Hello? Max, I don't feel like talking. What's wrong? Nathan Prescott, little rich bitch kid. He thinks he can own people like his parents own Blackwell. Like he owns the Vortex Club. Yes, he's a nasty piece of work. Somebody needs to take that prick down. He'll take himself down. Yeah, history always proves that, right? Just wait for justice, you sheeple. Thank you.